ja vapaapäivä ja hetki aikaa. Mulla on nyt sitten polkupyörä ja opintolaina. Almanakka ja vaatekaappi, joita ei varjosta muiden vaateet. Vielä haaleet menneisyyteni aaveet. Mulla on huoneet, joihin valo saa sisään käydä. Ja kahvikuppi melkein puoliksi täynnä. Kaapin perällä viini, joka on käynyt väljähtäneeksi. Mulla on sydän, jota kutsuisin melkein jo toipuneeksi. Kaikki virtaa ei pysy ennallaan. Pidä kiinni, mistä kiinni vain saa. Kiinni vai saa?